tai hänen niin kuin tapauksen niin. kautta ollaan tehty oikeushistoriaa. Nyt on kulunut vähän päälle viikko siitä, kun siellä on taas jotkut aloittanut armeijassa, niin että niitä aamuja vaan kaikille. Mutta oletko kuullut sitä jutusta, että ilmeisesti nyt on hetken aikaa voinut kieltäytyä kaikesta palveluksesta joutumatta vankilaan tai saamatta itse asiassa mitään tuomiota siitä? Tämä tämänhetkinen tilanne johtuu tavallaan yhden totaalikieltäytyjän keissistä, jossa se vetosi oikeudessa siihen, että kun Jehovan todistajien ei tarvii uskonsa puolesta suorittaa palvelusta, niin miksi sitten se hänen pasifistinen vakaumuksensa olisi jotenkin eri asemassa? Mutta tähän samaan seikkaan on voinut vedota jo aika kauan, niin minkä takia se on nyt yhtäkkiä johtanut siihen, että niitä tuomioita ei anneta kieltäytyjille? Ja tästä mä menin nyt kyselemään. Ja sen mä yritän tässä nyt selostaa niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Kaikki varmaan tietää, että miesten on Suomessa pakko mennä joko armeijaan tai siviilipalvelukseen. Ja sitten jos sä kieltäydyt sen siviilipalveluksestakin, niin sun tuomittava. Mun pakko luntata nopeasti Finilex.fi:stä, että kieltäytymisestä vankeuteen ajaksi, joka vastaa puolta hänen jäljellä olevasta palvelusajastaan. Vankeutta olisi siis tiedossa, paitsi että monethan suorittaa tämän nykyään sellaisella valvontarangaistuksella, mistä olette varmaan kuullut. Se on vähän niin kuin kotiaresti, missä ihmistä valvotaan sellaisella pannalla, mikä on jalassa. Mutta niin kuin mä sanoin, niin toisin kuin mitä siellä laissa on ehkä tarkoitettu, niin aika moni ihminen on nyt voinut kieltäytyä ilman mitään tuomiota. Ja se johtuu siitä, että siellä laissa on ongelma yhdenvertaisuuden kanssa. Ja tämä pattitilanne on ollut päällä viime helmikuussa tulleesta hovioikeuden tuomiosta asti. Ja siitä mä menen nyt kysymään asiasta tietäviltä. Kuten tällaisiin ajankohtaisjuttuihin kuuluu, niin tervetuloa jännittävään seikkailuun loskaiseen virastotaloon jonnekin Itä-Pasilaan. Siis kirjaimellisesti. Me löydettiin se. Kelaa. Täällä on näissä yhdenvertaisuusvaltuutetun toimisto. Hauska tavata. Moi. Toi on yhdenvertaisuusvaltuutetun syrjintätiimin vetäjä Robin Harms, joka oli mukana puolustamassa mainittua kieltäytyjää Helsingin hovioikeudessa. Ja toi on Roosa, se kuvaa. Tai se pitää kameraa. Moi. Mut ihan aluksi mun oli pakko sanoa Robinille yksi juttu. Teikö sä, että sulla on ihan sairaan siisti nimi? Okei, kiitos. Robin Harms. Supersankari, se niinku siviilinimi. Wow. Sitten asiaan, eli mitä siis tapahtui? Pari vuotta sitten siis meihin otti yhteyttä pasifisti. Totaalikieltäytyjä, joka oli, hänet oli tuomittu käräjäoikeudessa. Ja sitten me tiedettiin tietenkin tästä suuresta yhdenvertaisuusongelmasta. Hallitus ei niin kuin missään vaiheessa, vaikka tätä kritiikkiä on ollut, niin ei ole ryhtynyt mihinkään toimenpiteisiin, niin me päätettiin, että me mennään tämän yksittäistapauksen kanssa sitten hovioikeuteen. Ja perustelimme tätä perustuslain näkökulmasta, meidän yhdenvertaisuuslain näkökulmasta. Ja tiukan väännön jälkeen, äänestyspäätöksen jälkeen, todettiin, että nykytila on nykyisen perustuslain vastainen. Tämä jutun syyttäjä haki valituslupaa, mutta korkein oikeus kertoi marraskuussa, ettei sitä myönnetä. Se vapauttava tuomio jäi siis voimaan. Olemme nähneet, että se ohjaa oikeuskäytäntöä, että käräjäoikeus noudattaa sitä linjaa, mitä hovioikeus teki. Mä pysäytän tässä kohtaa ja selitän, että tämä termi oikeuskäytäntö meinaa kielitoimiston sanakirjan mukaan tuomioistuin päätösten kokonaisuutta jollakin alalla tai koko oikeusjärjestyksen piirissä. Siinä ilmenevät oikeussäännöt. Eli koska lakia tulkitaan tuomioistuimissa, kun niistä tehdään päätöksiä, niin näistä muodostuu sitten periaatteita siihen, miten jatkossa toimitaan. Se Jehovan todistajat palveluksista vapauttava laki on ollut voimassa jostain vuodesta 87 asti. Miksi muutkin saa vapautuksia just nyt? Hyvä kysymys. Se tärkeinhän on se, että tämän vapautuslain, joka on säädetty jo 80-luvulla, niin sen jälkeen meillä on ollut perusoikeusuudistus. Kun me muutettiin meidän perustuslakia, niin silloin asiantuntijat, eduskunnan oikeusasiamies ja muut professorit sanoivat, että silloin jo silloiselle hallitukselle, mutta nyt muuten tämän uuden perustuslain näkökulmasta, nyt teidän pitäisi muuttaa lakia. Mutta näin ei ole tapahtunut. Tuomioistuimissamme onneksi tänä päivänä suhtaudutaan hyvin vakavasti meidän perus- ja ihmisoikeusvelvoitteisiin, kansainvälisiin sopimuksiin. Tietenkin sillä oli ehkä jotain painoarvoa, että me myös toimimme tässä asiassa. Yhdenvertaisuusvaltuutettu, jonka tehtävä on tulkita yhdenvertaisuuslakia. Yhdessä joulukuun puolella julkaistussa Ylen uutisten jutus kerrotaan, että ainakin yli 10 totaalikieltäytyjää on tänä aikana vapautettu syytteistä. Että tämmöinen ristiriita siellä laissa nyt sitten olisi. Ja sitä on lähdetty sieltä muuttamaan. Mutta miten? Jos menee niinkin eksoottisen paikkaan kuin eduskunnan nettisivuille, niin sieltä voi löytää hallituksen syyskuussa tekemän esityksen, jossa suunnitellaan, että otetaan sieltä laista vaan pois se Jehovan todistajien vapautus, niin sitten ne kaikki tuomiot on ilmeisesti yhdenvertaisia, koska kaikki saa sen tuomion siitä.
Tuota esitystä käsittelevän puolustusvaliokunnan sihteeri sanoi vähän aikaisesti Turun Sanomissa, että tämän solmun purkava uusi laki voisi olla voimassa Jägällä jo helmikuussa. Mutta nyt sitten sellainen tuli mieleen, että jos joku on ehtinyt totaali kieltäytyä ja saada sen vapautuksen tämän about vuoden kestävän epäselvän tilanteen aikana, niin voitaisiko sellainen ihminen sitten tuon uuden lain tultua voimaa vaan kutsua uudestaan Intin tai Sivarin palvelukseen, josta sitten taas yrittäisi kieltäytyä, mutta tällä kertaa se oikeasti tuomittaisi siitä. Ja tämän mä halusin tietää, mutta mä oikein tiennyt kenelle soittaa, niin mä soitin sitten valtakunnan syyttäjän virastoon, josta sanottiin, että no tässä on Matti Riitakorpi Yleltä, moro. Että venaappa hetki, joku soittaa sulle kohta takas. No niin, jes, moro, moi moi. No sieltä soitti sitten valtion syyttäjä Tom Laitinen. Mä voisin ottaa sun niinku nimen ja tittelin vielä tohon ihan paperille, niin se sanoi, että on sellainen asia, jonka tuomioistuin viime kädessä ratkaisee, mutta syyttäjän toiminnan kannalta hän ei uskonut, että sellaista lähettäisi vaatimaan, koska rikoksiin sovelletaan sitä lakia, joka on voimassa tekohetkellä. Uutta lakia sovellettaisiin vaan, jos se johtaa olennaisesti lievempään lopputulokseen. Eli hänen näkemyksensä oli, ettei nyt vapautettujen tapauksia voitaisi avata uudelleen. Että sellaista. Tämä video oli mun mielestä hyvä tehdä just siksi, että tästä tulee niin kuin hyvin ilmi sekä se, että laissa tosiaan voi olla tällaisia epäselvyyksiä. Ja se, että näillä tuomioistuinten päätöksillä on tällaisia konkreettisia seurauksia. Mutta myös se, että kun tällaisia ruvetaan ratkomaan, niin niihin ratkaisuihin on niin kuin aina vaihtoehtoja. Onko teidän mielestä hyvä idea toi hallituksen esityksen ratkaisu, jossa se yhden uskontokunnan erityinen asema poistetaan? Vai olisiko jonkun mielestä parempi miettiä sellainen systeemi, missä kaikki jonkun pasifistisen tai uskonnollisen vakaumuksen omaavat tyypit vois kieltäytyä palveluksesta joutumatta mihinkään syytteeseen? Kommentoikaa ja jutellaan vaikka siitä, koska on täällä mahdollista. Tämä on sillä lailla sosiaalinen tämä media. Ensi kertaa varten mä käyn parturissa. Niin sellaista mun piti vielä sanoa, että näitä videoita saattaa nyt tulla tänne välillä vähän miten sattuu, koska tässä on myös muita asioita, mitä mä teen. Esimerkiksi sellainen tekoälyaiheinen paneeli eduskuntapuolueiden puheenjohtajille helmikuussa. Jos tulee mieleen jotain kysymyksiä, mitä tälle vaalien alla haluaisitte esittää näille puheenjohtajille, niin voitte laittaa niitä vaikka tuohon kommenteilla tai sitten vaikka lähettää niitä mulle vaikka Instagram-viestillä. Se on helmikuussa se paneeli. Seuratkaa tätä kanavaa, jos haluatte.